vieressä ei ollut kädessä, se kun rasin ei minun ihkonnut. Sain juuralla navesta lulat, mä rolsu nomsu, nilam su se, hiinet ne kun. Ilvoma osa meille. Hajit mä jalka. Ja on nuinen oli. Lerit nuoli. Riksi lerit oli minun. Liime samna le. Lulat summen. Ilvoma sinno da saa mikulla. Ilvom. Ilvom. Esti ilma. Så hilden er lidt nemme sådan noget, men det giver kun. Høj, det er så sejt. Så. Harika! Sirat napsisiri. Ilgom bien.